Okei. Okei, mä kuvaan. Ei. Joo, 3. Sovitte, että työt väsyy. Mä olin hidas juomaan. Joo, ei se mitään. Joo. Nyt näytä paljon sä pystyt juomaan. Muutenkin. Mä oon juonut aivan liian kovaa tähtiä itselleni. Ei, mutta et juot nyt kun. Näytä paljon sä pystyt. Näytä. Paljon pystyt. Mä otan yhdenkin huikan mä yrjöön. Jumalauta. Tossa on. En rupee yrjöömään. Hei. Näytä paljon. Okei. Niin amatööri näistä. Joo, okei. Ota yksi huikka. Kokeile. Ota rennosti. Miten menee? Rennosti. Rennosti. Älä mieti. Rennosti. Noniin.